Niin, hyvää päivää kaikille. Ja tosiaankin mä menen tässä esityksessä nyt hieman enemmän tuonne indikaattoripuolelle, vaikka itse asiassa tähän valmistautuessani kävin näitä Keski-Pohjanmaan asioita jo, tai siis Pohjois-Pohjanmaan asioita läpi, ja siellä on hyvin, hyvin mielenkiintoista kehittämistyötä tehty, mitä mekin ollaan jalkauttamassa niin Kanta-Hämeestä kuin sieltä Pohjois-Pohjanmaaltakin tuossa helmikuussa seminaarin muodossa tuonne Etelä-Pohjanmaalle, ja silloin jaetaan sitä myös kuntien päättäjille ja sivistystoimen johdolle kunnissa ja tietenkin kaikille asiasta kiinnostuneille. Eli siinä mielessä oli tosi mielenkiintoista kuulla näitä asioita. Mutta tämä mun esitykseni ja myös sen ilmiasu on hyvin niin kuin tällainen maakuntavalmistelupohjainen, ja se lähtee siitä, että me LAPE, muutosagentti ja sitten myös IFO-agentti on hyvin tiiviisti ollut sidottuna tähän maakuntavalmisteluun koko meidän toiminnan ajan. Eli me on toimittu hyvin tiimissä yhteistyössä ja sillä tavalla tätä tietopohjaakin sitten jaettu yhdessä. Etelä-Pohjanmaan maakunta on semmoinen pikkasen alle 200 000 asukasta. Ja ihan sitä lähtökohtatilannetta, mistä me lähdetään tähän maakuntavalmisteluun toisaalta ja toisaalta myös LAPE ja IFO kehittämiseen, niin näkyy tässä kartassa. Eli meillä on aika vahvana ollut tämä paras lain tarkoittama vaihe tässä palvelurakenteiden kehittämisessä. Meillä on syntynyt yhteistoiminta-alueita ja sitten on pari isompaa kaupunkia, Seinäjoki ja Lapua, siellä ominaan. Mutta ennen kaikkea nämä yhteistoiminta-alueet on tehneet jo hyvää pohjatyötä siihen suuntaan, että palveluja on koottu, toimintatapoja yhtenäistetty niiden alueella, ja ne luo monella tavalla semmoista hyvää pohjaa tälle nyt meneillään olevalle kehittämistyölle. Ja tämä on tämmöinen peruskuva tästä meidän valmistelusta, joka on kulkenut tässä meidän valmistelutyössä kaiken aikaa mukana. Ja saattaa olla, että se jossain vaiheessa tulee joltakin osin päivittymään, mutta se keskeinen viesti on tässä se, että elämänkaarimalli on se pohja, jolle tätä maakunnan palvelurakennetta kehitetään. Perhe- ja sosiaalipalvelut on siellä yhtenä kokonaisuutena, ja sen sisällä tietenkin kaikki lapsille ja perheille suunnatut palvelut. Se, mikä on tässä haluttu myös nostaa esille, meillä kulkee hyvin vahvasti maakuntavalmistelussa mukana kaiken aikaa tutkimus ja kehittäminen. Siihen kiinnitetään huomiota ja ihan lasten ja perheiden palveluissakin just tästä lähtökohdasta me mietitään näitä tietopohjaan ja tiedon tuottamiseen, indikaattoritietoon ja näihin liittyviä asioita kaiken aikaa. Tässä on sitten sitä, että minkälaista pohjaa tälle uudelle rakentamiselle nyt muun muassa tämä yhteistoiminta-aluerakenne ja kaikki se, mitä on tähän saakka tehty paras lain mukaan tai kastehankkeissa tai missä nyt sitten kaiken aikaa on sitä kehittämistä tehtykin, niin minkälaista pohjaa se antaa sille, mitä me tehdään nyt sitten LAPE-hankkeessa. Tähän on piirretty tähtiä ihan, jotka kuvaa niitä perhekeskuksia. Niitä rakennetaan 8 alueella. Tässä ei näy nyt ne pienemmät tähdet, jotka on ehkä perheasemia tai kohtaamispaikkoja, mutta se tiiviimpi palvelukeskittymä muodostuu yhteistoiminta-alueittain tai sitten isompiin kuntiin. Ja siellä on tehty monissakin jo hyvää pohjatyötä tälle. LAPE toimii tässä konkreettisesti jalkautumalla kuhunkin alueeseen ja toimimalla siellä yhdessä siellä koottujen verkostojen kanssa, joista näitä kehittämistyön tuloksia sitten taas kurotaan maakunnallisesti yhteen yhteisissä työryhmissä. Ja samalla sitten näitä erilaisia sisällön kehittämisen teemoja viedään eteenpäin. Ja tämä on tietenkin yksi semmoinen ihan sen tiedon ja tiedolla johtamisen näkökulmasta semmoinen mielenkiintoinen näkökulma myös, että me panostetaan LAPEssa nyt niin kuin todella paljon siihen matalan kynnyksen palvelurakenteisiin, perhekeskuksiin, niihin yhteistyömalleihin ja uusiin sisältöihin, mitkä niihin liittyy. Ja
tietenkin se kaikki seuranta, mikä siihen sitten jatkossa kohdistuu, se on erittäin tärkeää. Me saadaan vahvistusta sille, että onko edetty oikeansuuntaisesti. Myös se, että mitä se jatkokehittäminen täytyy olla. Että varmasti meidän maassa Lapen kautta tuodaan perhekeskusverkostoa nyt paljon vahvemmin kuin monessa muussa maassa on tehty johdonmukaisesti, yhteisesti, kansallisesti ohjaten. Sitten tässä on muutama dia ihan nyt tämmöistä konsulttitoimisto MDIin tuotantoa, joka on tässä ollut meillä yhteistyökumppanina kaiken aikaa, kun maakuntavalmistelua on tehty. Me on hyvin, hyvin monessa kohdin hankittu ja saatu käyttöön sitä kautta erilaisia karttapohjia, missä näkyy indikaattoritietoa ja ennusteita maakunnittain tai kunnittain. Mutta tässä on nyt vähän niin kuin toisen näköisiä koosteita, pari tämmöistä rakenteellisempaa koostetta, missä halutaan vastata siihen, että mistä kaikesta oikein puhutaan, kun puhutaan hyvinvointi- ja terveyseroista. Eli tässä on eritelty tämmöistä jatkumoa, rakenteelliset erot, jotka liittyvät muun muassa tulojakautumiin, vaurauteen, koulutusjärjestelmään, palvelurakenteisiin ja niin edelleen. Sitten elintapoihin liittyviin eroihin, elämäntavat, koettu terveys, liikunta, ravinto ja niin edelleen. Sitten perinnölliset eli geneettiset erot ja tuolla alimpana väestöryhmien väliset eli sosioekonomiset erot liittyen sukupuoleen, sivilisäätyyn, asuinalueeseen ja niin edelleen. Eli hyvin monenlaista on ja eri tasoista se tieto, mitä kaiken kaikkiaan tarvitaan, kun näitä rakenteita kehitetään. Kun ajatellaan maakuntakonsernia ja palvelujen järjestäjän roolia, niin tietenkin tuo rakenteisiin liittyvä tieto on lähtökohtaisesti hyvin tärkeää ja mielenkiintoista. Tässä on vielä edelleen samasta teemasta. Eli näitä asioita me on tämän valmistelun kuluessa pyritty niin kuin avaamaan ja selkiyttämään siinä itsellemme ja kaiken kaikkiaan siinä valmistelussa toimivalle verkostolle. Eli rakenteellista näkökulmaa on nostettu edelleen esille tämä pohjoismainen hyvinvointimalli ja tämmöinen sosiaalipoliittinen ajattelu on täällä vahvasti. Ja sitten toisaalta näihin hyvinvointivajeisiin vaikuttaminen. Sosiaalisen kestävyyden näkökulma, ja tämähän tulee hyvin vahvasti myös LAPEen. Eli meidän keskeiset teemat, kaikille palveluja, tasa-arvo, palvelujen saavutettavuus, matala kynnys, tämä kaikki arkeen viety toiminta ja tämä kaikki, niin tämä on juuri sitä, mitä halutaan, mitä Pohjois-Pohjanmaalta esiteltiin myös. Eli kun ajatellaan euroa, niin ei ajatella euro edellä, vaan ajatellaan todella, että se tehdään sillä tavalla, että luodaan kestävää pohjaa sille tulevalle toiminnalle. Kansanterveydellinen näkökulma, sitten nämä talouden näkökulmat, jotka ei ole edellisistä irrallaan, vaan niihin liittyviä, ja sitten oikeudenmukaisuuden näkökulma. Ja sitten tässä ihan viimeisenä tämmöistä jonkinlaista koontia, joka ei kylläkään ole mitenkään kattava, että nyt on jo itsellekin tullut mieleen, että tässä on monta kohtaa, jota olisi vielä voinut tähän lisätä, mutta semmoisia kuitenkin niin kuin, minkä takia, asioita, joiden takia, joiden hahmottamisen ja käsittelemisen ja kehittämisen takia me tarvitaan tietoa, muun muassa indikaattoritietoa, nimenomaan, että me pystytään johtamaan kokonaisuutena, saadaan sivistystoimen ja sosiaali- ja terveystoimen yhdyspinnat ja toiminta yhdessä ja erikseen esille, kunnat, maakunta, kokonaisuus, perustaso, erityistaso erikseen ja yhdessä.
Se, mikä on tärkeää, niin indikaatorien ohjaava vaikutus toiminnan kehittämiseen. Sitä ei pidä koskaan unohtaa, koska niinhän sanotaan, että mitä mitataan, niistä tehdään. Ja sitten näiden systemaattisesti tuotetun tiedon ja indikaattoritiedon merkitys tutkimukselle ja kehittämiselle ylipäätään. Et monta kertaa, kun tutkimushankkeeseen lähdetään, niin se kysymys on siitä, että onko meillä kerättynä tästä aiheesta pitkäjänteisesti tietoa ja tietoa, johon voidaan tutkimusta perustaa. Musta se on erittäin, erittäin tärkeää huomioida tässä valmisteluvaiheessa. Muun muassa siitä syystä Etelä-Pohjanmaalla on se tutkimus ja kehittäminen sinne perusdioihin nostettu ihan näkyvästi esille. Ja jos nyt tätä uudestaan kirjoittaisin, niin kirjoittaisin tähän vielä vaikutukset ja vaikuttavuus. Kiitoksia. Kiitoksia, Eija. Voidaan nousta ylös. Ja... Kiitoksia. Meillä on huikean osaavia muutosagentteja ja hankepäälliköitä maakunnissa. Seuraavaksi mennään Antti Väisänen vielä katsoo valtakunnallista kannalta. Mutta sillä aikaa, kun Antti tuonne kävelee, niin täällä on vielä yksi Pohjanmaa. Matti, puheenvuoro, niin tasapuolisuuden nimissä. Kiitos. Ei mä olisi halunnut kiittää näistä esityksistä. Mukava olla puristuksissa, pieni maakunta siellä Etelä- ja Pohjois-Pohjanmaan välissä. Mutta mä olisin oikeasti halunnut kiinnittää huomiota, siis kateeksi käy monet luvut tuossa, mitä Suvi Helanen esitti. Mutta kyllä mä esittäisin huolen myös siitä teidän niin kuin linjauksista, mihin säästöt 3,5 miljoonaa kohdistetaan. Se näytti hirveän paljon siltä, mitä kunnat teki 90-luvulla. Ensimmäiseksi isoin osa, yli puolet, lapsipalvelujen säästöistä kohdistetaan niihin lastensuojelupalveluihin, joissa ei itse olla työnantajana. Tämä ei ole mitenkään yllättävää. Säästetään sieltä, missä ei jouduta irtisanomaan tai vähentää omaa väkeä. Tämä huomio minua niin huolestutti siinä. Olen samaa mieltä, että sieltä suunnasta pitäisi pystyä, mutta pitää olla aika hyvät mekanismit, että osoitetaan, että täältä menee. Ja jos samanaikaisesti viesti sinne kirkon, niin lähimpänä kirkkoa oleviin palveluihin, eli erikoissairaanhoidon palvelut on, että ei tarvitse säästää tai että se oli vain nuorten osalta. Mä olisin sijoittanut niitä rahoja vaikka sivistystoimen puolelle niin, että saatte ostaa palveluja, jos tarvitsette erikoissairaanhoitoa, että saatte sen jalkautumaan. Mutta tuo ohjausrakenne mua huolestutti, että miten. Tämä on vähän kriittinen puheenvuoro, mutta kun, jos joka maakunta käy nyt katsomassa Lapesta, niin jos sieltä viedään nämä terveiset, niin mä oon vähän huolissaan. Tehdään niin, että Suvi miettii tähän vastausta ja Antin puheenvuoron jälkeen sitten kerrot.